Moi vaan kaikille. Moi moi. Siellä on jo monta linjoilla. Moi. Kiva kun haluatte viettää seurassani lauantai-illan. Monella voisi olla paljon parempaakin tekemistä. Tai siis no, mikä sen parempaa kuin askartelu. Hyvä. Eipäs muuta kun ruvetaan pöhiseen, koska siis mullahan siis tunnetusti aina kestää ja kello on kuitenkin nyt jo 7, niin en mä halua olla ehkä yöhön asti täällä. Niin aloitetaan sitten. Hetkinen, pitääköhän mun laittaa toi. Mietin, että kestääkö mun akku, se on kyllä täynnä, mutta katsotaan. Elikkä nyt olisi luvassa kollaasipitsinauhoja. Tällaisia. Tämmöisiä. Oho. Pikkusen lakaa toi kuva mulla tuolla nyt, että voi olla vähän vaikea pysyä keskustelussa perässä, mutta ja sit mä huomaan, että mä olen liian nopea liikkeessä, niin toi ei tarkenna. Mutta siis tämän tyyppistä olisi tarkoitus tehdä. Ja tästä oli tuossa laihtiskin sitten. Ja mä yritän käyttää nyt tosi paljon silppua. Pitsisilppua. Ja yritän myös silleen käyttää muutakin semmoista niinku kierrätysjuttua. Moi Taina, moikka Sarppa. Ammikin siellä, moi. Hyvä. No niin, nyt rupeaa olla sen verran porukkaa, että varmaan ne, jotka tulee paikalle, niin ovat löytäneet sitten liven, kun nekin on vähän häviksissä tuolla seinässä välillä. Mutta siis tosiaan tämmösiä ja se mihin näitä voi käyttää, niin sehän on sitten ihan rajatonta. Mä tykkään itse käyttää siis junkkiksiin. Esimerkiksi voisi kantena käyttää näitä, tehdä kannen näistä pätkistä. Tai sitten tämmöistä ohuempaa, niin laittaa tonne sivun reunoihin esimerkiksi. Saa todella helposti sitten kivoja sivuja, kun ottaa pätkän tällaisesta nauhasta ja liimaa tänne. Ne on ne, mihin itse tykkään käyttää. Ja sitten jonkin verran teen myös tämmöistä pitsikollaasia näihin, jos sidon näitä junkkiksia kiinni. Mutta nyt en niin kuin sinällään tee näistä kollaasinauhoista todennäköisesti kauheasti mitään muuta kuin teen vaan näitä nauhoja, koska on se vaihtokin. Mutta yritän antaa niin kuin vinkkejä aina matkan varrella sitten, että mihin kaikkeen voisi niin kuin käyttää ja tehdä. Ja tätä samaa tekniikkaahan voi... Possukori. Täällä on possukori. Se on mun pitsisyöppö. Niin näitä voi mitä mä olin sanomassa? En muista. Mutta näitä voi siis käyttää tosi monella tapaa. Ja sitten ei tarvi olla pitkiä nauhoja, voi olla ihan pätkiä. Ja mä käyn vähän niin kuin matskuja läpi. Ihan ensiksi, mitä mä käytän, niin mä käytän tällaista tosiaan pitsisilppua. Eli mulla on tämmönen possukori täynnä tämmöstä, siis ihan tämmöstä, tiettekö, minimalistista pikkupätkää, vähän isompaa pitseistä, joita olen siis vuosien varrella raadellut ja sitten he päätyvät aina jonnekin ja osa on värjättyä ja osa on revitty jostain epäonnistuneesta prokkiksesta ja silleen, niin käytetään niitä. Täällä on myös jotain nauhanpätkiä, jotain tämmöistä pom-pom-asiaa myös. Sitten mulla on täällä vähän jotain tämmöistä roskasilppua, täällä oli ainakin teepussia. Ja sitten oli jotain tämmöisiä kirjan sidoksista revittyjä asioita. Ja sitten oli vähän jotain kanvasperhosia ja tämmöisiä. Ne on tämmöisiä roinalaatikoita. Kiitos Sari. Kiitos Satu, joo, nää on ihania. Mä varoitan, että kun katsotte tämän liven, niin tekin tykästytte näihin ja sitten etenkin jos alatte tekemään, siis, niin näitä on niin ihana tehdä. Niin joo, yritän käyttää kaikkea tämmöistä vähän niinku jämäjuskaa. Sitten mulla on täällä vähän isompaa tämmöistä pitsisilppua, missä on tommosia niinku pätkiä. Ja sitten todennäköisesti
Käytän myös sitten ehkä vähän tuommoista niinku tämmöistä, mulla on tämmöiset laatikot, kun jossain päivityksessä luki, että sukelletaan mun pitsilaatikkoon, niin sukelletaan nyt tännekin. Sitten mulla on siis 2 tämmöistä, mihin mä lajittelen tämmöistä isommat määrät pitsiä, niin otetaan varmaan sitten vähän jotain tämmöistä leveämpääkin pitsiä. Mutta siis hyvä tämmönen säilytysvinkki pitseille tai kankaanpaloille, niin kun täällä on nämä lokerot on tämmöiset siirreltävät, niin sitten pahvin ympärille vaan ja tänne niin mahtuu kuulkaa ihan hulluna. Tää on ihan mun lemppari. Tää on siis ton Artbinin, eli Flambeaun Artbin, tämmönen tupla leveä. Mutta tästä on myös sitä Motonetin yhden suikaleen versiota. Niin ainakin sellaisia me tarvitaan. Sitten vähän jotain ehkä just tämmöistä kankaanpalaa. Mulla on täällä jotakin, tässä olikin jotain, vaihdon askarteluhuoneeseen uudet verhot, niin siitä jäi vähän kun lyhensin niin paloja ja puuvillakangasta. Sitten mulla on tämmösiä, tää ei ole lainkaan pakollinen, mutta siis täällä on tämmösiä, nääkin on niinku pitsejä, mutta tällaisia kuvioita kaikkia. Nää on kuulkaa vanhoista jostain sortseista ja mekoista ja suurin osa on niinku revitty jostain, on taitaa tämmöistä ihan niinku virkattuakin. Sitten on tämmöisiä kukkahässäköitä ja tämmöisiä. Mutta siis tällaisia aivan ihania kuviopitsejä saa just silleen, kun riepoo vanhoista kaikista juhlamekoista ja kesäsortseista ja semmosista. Niin käytetään ainakin semmosia. Ja sitten ihan mun lemppari, mitä mä käytän kaikissa, niin on nämä Timpan paperikukat. Eli tämmöiset, mä en tiedä tarkentaako se nyt yhtään, tämmöiset ihan pienet valkoiset paperikukat. En muista nyt se, mutta semmosessa Timpan pussukassa ne tulee, oliko se joku Puket tai joku semmonen se, mutta nämä on ihan mun lemppareita, koska nämä on hyvän kokoisia, näitä voi värjätä ja silleen. Ja sitten varmaan kun näissähän on nyt sitten kaikenlaisia, en tiedä miten hyvin näkyy, kun osa on tosi pieniä, mutta näissä on helmiä ja sitten oli tosiaan noita paperikukkia. Täällä näkyy vähän, tuossa on tommonen metalliasia ja tuossa on tommosia pikkuhelmiä. Niin, ja sitten täälläkin oli jotain, mitäs kaikkea täällä oli seassa. Tästä nyt kokonaan pois tästä. Niin täällä oli sitten siis jotain nappeja. Ja sitten täällä on myös kaikkea tämmöstä, mitäs tää on, tämmöstä harsokangasta. Ja sitten on langanpätkää ja kaikkea semmoista. Mulla on niinku nappeja tossa ja sitten täällä oli langanpätkiä ja sitten mulla on täällä tämmösiä niinku vanhoja postimerkkejä. Sitten jotain pieniä paperikoristeita ja sitten jotain tämmösiä leimasimia ehkä käytän. Ja sitten muutama paketti Timpan tommosia. En itse asiassa kuinka paljon laitan näitä, mutta siis tämmösiä, koska näihinhän voi yhdistää myös tämmösiä pieniä paperikoristeita. Hyvä. Sari Kookin kerkesi paikalle. Yes. No niin, siellä on live ollut hukassakin. Yes. No niin, ja sitten pistetään tuo neula tuosta jonnekin ja mä kuulkaa värkkäilen tänne mun askartelupöytään tommosen magneetin, kun mulla aina perinteisesti hukkuu nämä neulat tänne jonnekin tänne askartelupöytään ja sitten mä tökin itteeni niillä. Ja sitten mä ajattelin, että no minäpäs laitan ne tohon magneetin tohon pöytään, niin jos ne pysyis melkein tallessa. Mä ajattelin nyt, että siis mä oon tosiaan niinku ommellut nää. Tää on ommeltu käsin. Ja hetkinen, jonkun mä ompelin koneella. Pieni hetki. Oliko tässä oli itse asiassa varmaan molempia. Joo, tää oli tehty molemmat. Tässä on vedetty osittain siksakkia ompelukoneella. Ei muuten ihan kauheasti edes näy tuolta. Ja sitten nuo pienemmät yksityiskohdat on ommeltu käsin. Kone nopeuttaa jonkun verran tekemistä, mutta moikka Karoliina. Niin mutta ei ole ollenkaan siis välttämätön käsin ommellessa pärjää.
Ja mä nyt ajattelin, että mulla on kyllä kone tossa, että jos rupeaa näyttää siltä, että kello juoksee, niin sitten mä käytän ompelukonetta, mutta muuten pyrin siis käsin ompeleen. Ja käytän kiinnityksen apuna myös tämmöistä ihan perinteistä liimapuikkoa. Mulla on tässä nyt tämmönen Alenesin Täkikluun tämmönen liimapuikkoversio. Ei ole periaatteessa väliä, kunhan saa vähän semmoista niin kuin tarttumapintaa. En käyttäisi nestemäistä liimaa ainakaan siinä tapauksessa, että vetäisin ompelukoneella, koska se ei kuivu niin nopeeta, niin sitten, ja se voi mennä tosi paksulti, niin sitten se ei pysty ompelukone siihen. Mä oon tykännyt tästä. Mulla on myös tältä Alenelta semmonen, käsi on tuossa ruudussa, mutta siis tämmönen vähän vahvempi. Tää pitää hirveän hyvin kangasta, mutta tämä on tällainen oranssin värinen. Se kuivuu kyllä kirkkaaksi, mutta saattaa pikkusen läpi kuultaa ollessaan vielä sitten kosteenin tuolta pitsien alta, niin en nyt sitten käytä tätä, mutta tää on myös aika hyvää. Mutta ihan joku perus varmaan, semmonen vähän parempilaatuinen koululiimapuikko, niin ainakin pitää niin kuin pitsejä sen verran paikalla, että ne on vähän helpompi ommella. Pystyy vähän hallitsemaan, mihin ne tulee. Mutta siis, ruvetaanko tekemään? Mä ajattelin, että jos aloitetaan ensin tästä kapeasta. Tekniikkahan on niin kuin periaatteessa sama kaikkiin, että ehkä käyttötarkoitus on sitten vähän erilainen. Ja esimerkiksi nyt nämä lyhyet mä oon tehnyt suoraan pitsin palaan. Toinen on revitty ihan jostain vanhasta valoverhosta ja toinen on ihan tämmöistä pitsinauhaa. Ja sitten tää on tehty tää ohut nauha niin tämmöisestä, mä oon siis repinyt vanhan, olisiko se oli joku tyynyliinan, niin siitä jäi tämmöiset niinku huoliteltu reuna. Niin mä sit vaan niinku tähän sitten tehnyt. Ja pistän ne vaikka tuonne, ne vähän näkyisi kuvassa. Jos joku tulee katsomaan, mitä täällä tapahtuu, niin se pääsee sitten kiinni. Mulla on täällä, no tää on itse asiassa ihan hyvä pätkä. Tässä nyt näkyy, tää on jostain tämmöisestä revitystä pussilakanasta tai tyynyliinasta. Niin tämmönen pätkä. Tää on ehkä vähän jäykempi kuin toi toinen, että tätä kun lähtee sitomaan, niin ei välttämättä on ehkä vähän liian paksu, mutta tehdään siihen silti. Sitä voi käyttää sitten vaikka sivujen reunaan. Jos ei ole mitään vanhoja tämmöisiä lakanakankaita tai muita. No niin, hyvä Hanttu, pääsit uudelleen. Tää on ihmeellistä välillä nämä Facebookit ja muut. Puhelin käynnistää uudelleen. No niin, moikka moi. Kiva, kun sieltä tulee vieläkin porukkaa. Niin, että jos ei ole mitään tämmöistä vanhaa lakanaa tai muuta kangasta, mitä repiä, niin sitten ihan teettekö tämmöiset, tää on jostain ehkä pyyhesetistä tai pussilakanasetistä, luudan tämmöisestä, niin tämmöistä ihan puuvilla nauhaa, niin tää toimii myös. Ja itse asiassa värilläkään ei ole väliä, koska sen saa aika hyvin niin kuin piiloon tonne alle, niin ihan mitä on varastoissa, niin hyödyntäkää niitä. Ehkä tämmöiset jokut arkansanauhat, nämä on vähän liian heikkoja, nämä ei ehkä kestä sitten sitä ompelua ihan sillä lailla, mutta tommonen just joku vähän vahvempi puuvilla tai sen tapainen, niin toimii pohjana hyvin. No niin, mihin mä laitoin sen tuohon? Elikkä tää on nyt taas sit vähän semmoista, että miltä musta tuntuu, laitan siihen, laitan tuosta pätkän pois, kun se on tommonen vähän kovempi tuo. Tommonen monta kertaa ommeltu, niin se on vähän jäykähkö. Noin. Niin tosiaan jos tästä katsoo, niin tässä on aika lailla siis vieressä näitä asioita laitettu. Ja sitten silleen, että ei ihan hirveästi jää sitä pohjaa näkymään etenkään tästä kankaanrievusta. Sitten ruvetaan vaan penkoon pitsejä. Ja täällä on muuten koirankarvoja mukana ja hiuksia, tosi kiva. No niin. Elikkä sitten vaan, mä yritän vähän aina katsoa, että olisi niinku eri kokosta pätkää. Ja mä otan aina yhden pätkän, mihin mä vähän sommittelen. Suunnilleen.
Ja sitten jos haluaa vaikka vähän jotain semmoista, no tässä oli ehkä vähän tämmönen ruskea, vaaleanpunainen teema tässä nauhassa. Ja sitten toki vähän sen mukaan, että mistä nyt niinku itse tykkää. Sitten. Mutta ei ole siis sen ihmeellisempää niinku sääntöä, miten tehdä. Ja sitten aina pala kerrallaan. Katsotaan, olisiko täällä ihan semmoista jotain pikkusilppua. Pääsis niistä kaikista silpuista eroon. Tuossa on hyvä silppu. Ne silputhan menee aina tonne pohjalle. Noin. Ja ton liimaamisen pointti on lähinnä tosiaan vaan niinku se, onko mä yhtään niinku ruudun valoisessa kohdassa. Mä en muuten huomannut ehkä tätä äsken näyttää. Mulla on täällä myös kaikkia pikkuhelmiä ja koristeita, mitä mä sitten käytän tässä myös. Mutta siis laitan ihan siis tosi vähän vaan tuonne kankaaseen liimaa tai tähän pitsin palaan. Siis sen verran, että se pikkusen tarttuu siis kiinni. Sitten mä yritän silleen, että tulisi vähän niin kuin täältä rönsyilisi yli. Ja sitten tämmöiset ihan tämmöiset, tiedättekö, mitkä moni heittää roskiin, niin älkää heittäkö. Koska näistä tulee erityisen söpöjä, kun niitä laittaa tälleen kasoina tänne. No, toi on vähän liian iso. Jotain pienempää. Tunkas taas täältä pohjalta. Tähän on vaikka mitä. No niin, toi näyttää kivalta. Täälläkin on joku tämmönen en edes tiedä mikä tää on ollut. Kaikkea mahdollista tämmöstä vaan tänne. Ja vähän liimaa kiinni. Näitä on niin hauska tehdä. Näitä innostuin, kun mäpäs tein muutaman mallikappaleen joskus viikolla ja mä tein 2 iltaa vaan niin kuin istuin ja väsäilin näitä. Tässä on joku tämmönen huivinpätkä. Mennäänkö nyt taas tämmöisellä vaaleanpunaisella teemalla? Tietenkin mennään. Musta tuntuu, mulla on aina liveissä vaaleanpunaista. Noin. Ja tosiaan tää liimapuikko on siis ihan vapaaehtoinen. Ei sitä todellakaan pakko käyttää, mutta itse koen, että se vähän helpottaa. Sitten tässä voisi käyttää nyt toki värillistäkin lankaa, jos haluaa, että ne näkyy ne ompelukset. Mä nyt en halua ne ihan hirveästi näkyy, niin mä käytän tämmöstä. Tää on ihan tämmöstä aika ohutta, mutta tosi vahvaa puuvillalankaa. Ja siis katsokaa minkä näköinen tämä mun kerä on, koska mun jameskoira käy aina varastamassa täällä askarteluhuoneessa mun lankakeriä. Ja sit se nyhtää niitä, että tääkin on semmonen, että täältä päästä niin nää on niinku poikki nää langan pätkät, että aina välillä katkee itekseen kun sitä vetää, mutta hänen mielestä se on hirveän hauskaa. Pieni tuholainen. Ja sitten vaan silleen ihan muutamalla pistolla ja siis mä jätän usein myös näitä lankoja vähän niinku tykkään, että tää on vähän rosoinen, niin jätän vähän en edes mitenkään niinku tarkasti solmista tonne tai mitä, että se ottaa vähän kiinni. Ja tälleen hyvin siis harvakseltaan, koska se liima toki pitää sitä vähän. Ja sitten tän on vaan tarkoitus lähinnä sit varmistaa, että se liima pysyy. Jos jostain syystä ei halua ommella ollenkaan, niin sittenhän on esimerkiksi itse käytän joskus tätä. Tää on alainen sinnikä sama kuin toi Tagi Glue-valmistaja, niin tämmönen Fabric Fusion, eli tämmönen kangasliima. Kangasliimaa saa ihan jostain tyylin Prismasta, niin silläkin toki pystyy tän kokoamaan, mutta mä itse koen, että tollasella liimaaminen on huomattavasti hitaampaa, koska se kestää pikkusen aikaa kuivaa ja sit se ei heti niin nappaa kiinni. Nyt mulla ei rullaa tällä hetkellä kommentit ollenkaan, en tiedä tuleeko siellä kommentteja vai eikö se vaan rullaa, mutta aika ihmetelkö jos sen vastainen. Sitten mä tykkään myös vähän tälleen niin rypyttää näitä. Tää oli nyt esimerkiksi niin muovista tää pitsi, että toi ei meinaa ottaa toi liima kunnolla kiinni, niin tää irtos täältä. Mutta tykkään tälleen
osaa näistä rypyttää tänne ja katsotaan kummalla puolella mä oon. Joo, tuolla puolella. Niin ihan muutamalla tämmöisellä pistolla. Niin sit tulee heti aika kivan näköinen, kun se menee vähän tolleen ryppyyn toi pitsi. Siitä mä vedän vielä kertaalleen, että se pysyy rypyssä. Noin. Ja nyt sitten tänne jäi heti tommonen aukko, niin nyt sinne voisi sitten miettiä jo jotain vähän koristetta. No ne oli aika kivoja ne, esimerkiksi nämä tämmöiset pitsinpalat. Otetaan täältä pari kukkaa. Ja sitten täällä oli tuommoista, no koko valkoista, kyllä tuossa on tommosia tämmöistä niinku ruusunauhaa tavallaan. Tuossa on jotain ihan hauskaa. Et sitten itse tykkään, kun se vähän niinku sekoittuu tommonen esittävämpi ja sitten tommonen pelkkä pitsinpätkä. Ne toimii ihan kivasti. Olisiko täällä vielä jotain? Tossa ihan hauskaa tommoista. Noin. Yes. Niin sitten täältä pari palaa tuohon. Vähän liimaa alle. Ja sitten se nyt on vähän niinku omasta, missä mun lanka on tossa, omasta kiinnostuksesta sitten kiinni, että kuinka paljon haluaa vaikka noita koristeita. Sitten ehkä jos tätä käyttää niinku vaikka jonkun tommosen junkkiksen tai sen tapaisen niinku, kiinni sitomiseen, niin sitten ei ehkä ihan hirveästi kannata laittaa koristeita, tai sitten kannattaa vähän miettiä, että mihin kohtaan ne, mä sain tän jotenkin solmuutella, että mihin kohtaan niinku laittaa ne koristeet sitten, että sen saa niinku sidottua sen junkkiksen kiinni. Ja kuten huomaatte, niin mä en yhtään siis mieti, mihin mä pistän nämä neulanpistot, koska sillä ei ole lopputuloksessa sitten niin väliä, miten se on neulottu. Ja sitten näitä ei ole vielä laittu kiinni mitenkään, niin pistäisi niitäkin vähän. Tyyli tämmöiseen pieneen pitsinpätkään, niin en mä laita kuin joku ehkä kaksi kertaa vedän läpi, niin kyllä se sen verran sitten pysyy kiinni, kun se tulee sitä tavaraa päälle. Moi! Kiva, kun teitä on siellä jo niin paljon. Ja kyllä sitten valmista nauhaa, niin mä sitten kyllä sieltä täältä, jos sieltä joku pitsinpätkä vähän hapsuttaa, niin sitten saatan vähän laittaa sinne niinku viimeiseksi sitä liimaa hieman. Ja nyt sitten katsotaan, nyt se kaipaa ihan selvästi vaikka jotain nappia. Mulla on tää tämmönen nappilaatikko. Mä tykkään kaikilta kierrätyskeskuksista ja kirppiksistä. Tämmösiä vähän niinku vintage-nappeja kaivella. Tää on tämmönen aarrelaatikko. Täällä on tämmösiä. Osa napeista on ihan uniikkeja. On vain yksi kappale ja sitten osaa vähän enemmän. Näissä on vaan aina vähän semmonen niinku valinnan vaikeus. Yksi ihan kiva ja sitten tämmönen joku. Jos vaikka vähän tuommoista menee oikeaan sävyyn. Jos käyttäisi vaikka pari nappia. Ja sitten ehkä toinen vaalea vielä. Tosi pieni olisi ihan kiva. Ihan semmosia pikkuriittisiä vielä. Se on niin pieni, että se vaeltaa väärälle puolelle. Noin. Se on valkoinen. Jätetään sitä. Onko se väärä nappi? Taisi olla väärä nappi. Tuo. Ja otetaan lankaa. Ja sitten joku tämmönen ulokkeellinen vielä. Onkohan toi varmaan vähän liian iso? Toi. Oho. Onneksi mä jotenkin tosi kovakourainen, kun tää lähti tää kiinnitysasia täältä irti. Nyt mä en osaa laittaa sitä takas kiinni.
No. Noniin. Ei pidä hosua. Päivä missas alun. Voi ei, loma loppu. Mutta kiva kun kerkesit mukaan. Et oo ihan kauheasti missannut. Esittelin vaan vähän matskuja ja semmoista. Että ihan hyvin kerkeät vielä mukaan. No niin. Tästä ei tule liikaa vaaleanpunasta, niin otetaan tohon väliin valkoinen. Eli sit vaan tänne jonnekin väliin tämmöstä nappia. Noin. Ja toi haluan nyt alkaa irvistää. Tosta toi yksi kohta, niin annetaan sen irvistää. Ja jos joku ei ole aikaisemmin ollut mun livessä, niin mä tykkään tehdä hyvin tämmöstä rosoista ja epäsiistiäkin tietyllä lailla. Niin sitten toki jos tykkää olla niin kuin tarkempi ja tehdä siistimpää, niin se on ihan yhtä hienoa tulee, vaikka olisi sitten vähän. Mutta mä teen tosi tämmöstä, että täällä nää repsottaa joka suuntaan ja täällä on kaikki narunpätkiä, kun itse pidän sellaisesta estetiikasta. Toi kaipaa selvästi tuohon vielä jotain, jätetään siihen joku pieni pitsin pätkä. Tää nyt räjähtää tää mun porsas täällä. Haluaisin ehkä jotain vähän valkoisempaa. Tää on niin kamala isoja pätkiä, että no tossa on ihan hyvä tommonen. Tää on selvästi revitty jostain prokkiksesta, kun siinä on jotain paperia tossa reunassa, niin sen verran otan pois. Joo, tää on aika hyvä. Pistää siihen vähän liimaa myös. Noin. Ja olisiko sitten joku tämmönen kukka-asia tähän. Ja nyt pitää taas löytää, missä on lanka. Mutta tosiaan, jos tekisin niin kuin ompelukoneella, niin laittaisin ensin nuo pohjapitsit, niin kuin vähän isommat palat, ja sitten vetäisin nämä koristeet tosiaan niin kuin sit viimeisenä sen jälkeen, kun se on käynyt siellä niin kuin ompelukoneessa. Mutta tälleen sitten, kun käsin teen, niin tykkään mennä sitten aina niin kuin steppi kerrallaan. Ja nyt mä katkaisen tämän langan, kun tonne on vähän matkaa tonne seuraavaan paikkaan. Noin. Siinä on nyt alku. Näkyykö se edes mihinkään? Näkyy se vähän. Eli siis ihan hirveän helppo ja yksinkertainen. Mä en tiedä, onko kukaan siis teistä siellä linjojen toisessa päässä niin tehnyt siis tämmösiä tai jotain vastaavaa. Näitähän voi siis tehdä. Mä itse asiassa voisin näyttää tuossa. Sain tämän tuolta Eijalta tuolla paperisilppurissa. Niin tässä on vähän itse asiassa sama idea. Tässä on niinku pitsipohjalla, mutta tää on tehty tämmöiseen sydämen muotoon. Ja musta on niinku ihan tosi inspiroiva ja ihana. Ja tää on mulla nyt tässä mun työpöydällä tai tuossa askartelupöydällä tuomassa mulle inspiraatiot. Mä haluan tehdä tuollaisia myös jossain kohtaa. Mutta siis ei tosiaan tarvi välttämättä tätä niinku tämmöistä pitsikollaasia tehdä tuohon nauhaan. Voi tehdä ihan tämmöiseen vaikka pahvinpala. Että tähän nyt toki sitten nämä on niinku liimattu, mutta hyvin samankaltainen. Ja itse asiassa pystyisi yhdistelemään niinku aika kivasti näitä sitten. Vaikka johonkin tehdä vaikka jonkun junkkiksen, mihin vaan käyttäisi sitten tämän kaltaisia juttuja. Tuo on aika kiva pitsinpala. Mutta joo, en tiedä kuinka olette onko monelle ihan uusi tuttavuus tää. Mä itse no en ole ihan hirveästi tehnyt. Yleensä teen sit sillä, jos mä teen junkkista, niin sit mä saatan siihen tehdä jonkun pätkän tämmöstä. Ja sitten just vaikka noihin nauhoihin, mutta niin kuin lähtökohtaisesti niin mulla niin kuin varastossa näitä ei ole ollut ihan hirveästi, että olen tehnyt aina sitten tarpeen mukaan, mutta nyt kun tein noin, niin totesin, että hei, näähän olisi aika ihania, kun näitä olisi valmiina, niin saisi tehtyä sitten niin kuin aika nopeasti kaikkia ihania junkkiksen kansia ja muita. Ja sitten, jos teillä on semmonen kuin slow stitchin tuttua, eli semmonen
Mä en itse asiassa tiedä mitä se on suomeksi, mutta siis semmoisella niinku paksuilla langoilla tehdään niinku käsin semmoista ompelua. Niin tätähän pystyy yhdistämään niinku sit siihen myös. Mä menen täällä jo sekaisin, että mikä on valmis kollaasinauha ja mitä on tulossa tähän työhön. Tuon ehkä pistäisin tonne. Joo, käyttänyt pizzaa, mutta ei tule hoksua tehdä. Joo, tää on vähän tämmönen ehkä. On mullakin tullut monta kertaa siis Pinterestissä näitä niinku vastaan, mutta ei ihan silleen niinku. Ehkä semmonen, mitä olisi. En tiedä, olisiko välttämättä tullut tehtyä, jos tämähän on siis, tää pyydettiin multa nimenomaan siis niinku. En nyt muista, että Hantu vai mutta vaikka kenen kanssa viestittelin, niin he ehdottivat tätä aihetta ja oli kyllä ihana inspiroiva aihe. Niin oli kyllä kiva, koska sitten nyt saa itsekin tämmöisen uuden jutskan, mitä voisi sitten tehdä vähän enemmän. Katsotaas. Sitten mulla on täällä muuten tämmöistä puuvillakangasta, niin tähän mä ajattelin, että tähän voisi vähän leimata jotain tekstejä. Voitaisiin se tehdä kohta. Oho, nyt katsokaa, juuri näitä alkaa räjähtelemään. Itse asiassa toi kultaharsokin, tää on jostain jouluaskartelusta tämmöstä. Mä sanoisin, että tää on ehkä pöytäliinaa, siis tai semmoista niinku kaitaliinaa pöydän keskelle, niin siitä semmonen pieni pala. Niin, sitä voisi käyttää. Onko tuollakin joku tommonen? Ja sitten voin ihan myöntää, että täällä on myös pitsejä vanhoista valkkareista, koska niissä on myös ihan hienoja pitsejä. Myönnän, että hieman valikoin mistä kohdasta niitä leikkaa, mutta mikään pitsi ei ole roskiin menemisen arvoinen, että kaikki pitsit kannattaa kierrättää. Joo, jos mietin mihin tällaisia käytetään, niin valmiit kuin tekeminenkin. Joo, no esim. Junkkikseen just, että tässä esimerkiksi kun mulla on tämmönen tyhjä junkkisvihko, niin hei, tästähän tulee siis aivan ihana, kun tähän tekee esim. Tällä tekniikalla kannet. Niin tekee vaan tämmöisiä paloja ja sitten niinku liimaa ne tähän. Niin tämähän on niinku ihan huikea junkkiksen kansi, siis aivan ihana. Tai sitten voisi käyttää just johonkin korttiin. Itse ajattelin itse asiassa tehdä tästä ATC-kortteja myöskin, olisiko mulla yhtään ATC-korttipohjaa. Niin voin näyttää, miten hyvin toimii myös ATC-korttiin. Katsotaan, onko täällä yhtään pohjaa. Täällä on joku tämmönen keskeräinen kortti, mutta käytetään sitä. Niin tämähän olisi siis niin kuin ihan sairaan hieno ATC-kortti myös. Tämmönen. Ehkä tekisin en niin muhkeaa, mutta niin kuin vähän matalempaa, ettei tule ihan niin paljon kerroksia, mutta siis ihan sikahienosti joku quote tohon. Toimii ihan tosi hyvin. Että mielikuvitus on nyt oikeastaan sit niinku rajana, että mihin haluaa käyttää. Ja sitten just esimerkiksi jos tekee näitä tämmöisiä pahvielementtejä, mitä Eija teki, niin tämähän on niinku hirmu kiva ihan jossain, vaikka niinku synttärikortissa. Että tosi kaunis. Siis tällaisenaan vaan. Mutta itse käytän junkkiksessa, mutta mä teen junkkissa tietysti niin paljon, niin mä käytän kaiken, mitä mä teen junkkiksissa. Noin. Ja sitten tosta vähän tai pieni pala. Moi Emilia, kiva kun säkin tulit linjoille. Täällä tehdään vähän pitsikollaasi-asioita. Pistäis tuohon vähän kultasta. Se kaipaa selvästi joku koristuksen siihen päälle. Sitten tuohon vähän päälle valkosta. Tota leikataan pikkusen pienemmäksi. Olisiko tää taas semmonen ruttuasia? Tiedättekö mitä tarkoitan? Eli rututaan se tähän. Noin. Tää on ihan tämmöisessä langanpätkissä tää mun liimapuikko. Noin. Ja sitten tää kaipaa jotain. Mä mietin, että olisiko sinne ihanat nää puusukuat. Mulla on tässä nyt tämmöistä kahvivärjättyä. Ja sitten valkosta. Hei, nyt mä kaipaan tänne vähän jotain ehkä pinkkiä. Koska meillä on nyt sitä pinkkiasiaa täällä
Tääkin on tämmönen revitty jostain projektista. Mitäs täältä löytyisi? Täällä olisi myös vaaleanpunaista harsoa. Ja tossa on tommoista hauskaa. Tästä olen jopa vakuuttunut, tää voisi olla jostain. Tässä on siis tämmöinen kuminauha alla, mikä on ehkä jostain kukaan vaatteesta. En tiedä mistä, mutta joo, vaaleanpunainen oli tähän nyt oikein hyvä. Noin. Ihanaa rauhoittua liven ääreen. Kuulostaa ihanalta. On ollut kyllä silleen nyt kiva leiri, kun on itsekin ehtinyt livejä katselemaan, joka viikolla ehdin katsomaan niitä. Niin on ollut kyllä tosi jees. Noin. Nyt sitten taas vähän ommellaan. Ja katsotaan nyt sitten. Mä voisin laittaa tätä Timpan paperikukkia. Koska mä otin nyt ihan käyttämättömän nipun, jos mulla on semmonen, missä olisi vaan muutama enää jäljellä, kun mä aina räjäytän nämä niput, niin käytetään nyt ne ensin. No hei, mitä? Tietenkin, Emilia. Pitsiä. Totta kai sä käytät pitsiä. Pitsi on parasta. Niin täältä nyt revin näitä kukkasia. Näitäkin varmaan kukkia mä oon käyttänyt joka ikisessä livessä. Kuten myös pitsejä oon käyttänyt. En tiedä, onko tehnyt yhtäkään liveä, että olisi käyttänyt pitsiä. Tästä jää myös tämmönen keskiasia, tän vois säästää, mutta nyt heitän sen roskiin, koska mulla on niitä niin hirveästi sitten kertyisi tonne. Noin. Hyvä, pitsiä esiin, se on oikea asenne. Pitsiä voi olla koskaan liikaa. Nyt laitan näiden kukkienkin taakse vähän liimaa, että mä saan pikkusen niitä tonne kiinni ennen kuin mä lähden ompeleen niitä. Vaikka tohon kohtaan. Ei laita liikaa kukkia samalle pätkälle. Sitten ehkä tänne voisi tulla joku nappi. Nyt taas ommellaan. Oi, lähtikö silmästä? Ei. Ja sitten pitää muistaa, että mitä liimaa käytän? Käytän Alenes-merkinen Tacky Glue liimapuikkoa. Mä oon ostanut näitä Nannalta. Varmaan saa siis muualtakin kyllä. Mutta siis käytännössä siis tosiaan sama liima, mutta puikkomuodossa. Mutta vois käyttää esimerkiksi Britin koululiimat on ihan hyviä, mitä saa jostain Prismasta, esim. Sittarista. Niin ei ole periaatteessa väliä, kunhan se sen verran ottaa kiinni, että se on helpompi ommella sitten. Eli sillä ompelulla mä niinku varmistan sen, että ne pysyy kiinni. Nyt mä en enää muista, mitä mä oon ommellut. Tosta asti. Niin, tai sitten voisi tosiaan vetää, niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin, jos joku on tullut vasta linjoille, että tämän voisi myös ommella ompelukoneella, mutta nyt liven vuoksi en lähde surrutteleen, kun mulla ei mahu ompelukone tähän askartelupöydälle. Se on kyllä tuossa mun vieressä, mutta nyt ommellaan käsin, kun kaikenlaista ompelukonetta välttämättä sitä aina ole käytettävissä. Juu, ole hyvä. Kiva että Seijakin olet linjoilla siellä. Jaha, nukkumassa heti ysiltä. Apua, Johanna, kuka menee viikonloppuna nukkumaan ysiltä? Siis mähän en ole siis mikään nyt tätä sanomaan, koska mähän on semmonen yökyöpeli viikollakin. Et sitten mä herään niinku ihan silmät ristissä aamun palavereihin, jos on kauhean aikainen palsu. Jos mä tuon ommellutkin, niin on. Noin. Joo, en tiedä. Luontainen rytmini on jotenkin semmonen yökyöpelin rytmi. Mä vähän nostan tohon päälle. Niin saa sitä, kun se nyt on toisen alla. Ja ihan vaan tälleen muutama. Ja ehkä kannattaa vähän tämmöstä
vähän niin kuin ristipistoa jäljitellä, että se ottaisi niin kuin vähän ylhäältä ja alhaalta kiinni. Tässä mun kankaan palassa, joka tää on tää pohja, niin on tommonen sauma tossa keskellä, niin mä huomaan, että siitä ei mennä päästä käsivoimin läpi. No niin, kato, ei vanha jaksa enää. Niin se on, jos tälleen keski-ikäinen, niin menee vaikka baariin esim. Perjantai-iltana, niin eihän se nyt herranjestas. Siitähän palautuu vasta keskiviikkona, jos silloinkaan. Että ei ole niinku vörtti ollenkaan. Mun mielestä. No tietysti jos seura on ihan loistavaa, niin sitten. Mutta se on vaan niinku ikävä tosiasia, että ei pysty, ei kykene. Ja nyt näistä paperikukistakin, niin mä vedän vaan siis tuosta kukan keskeltä ton läpi. Nämä on itse asiassa nämä Timpan paperikukat. Mä en oikein tiedä. Nämä on kyllä paperia, mutta nämä on vähän tämmöistä niinku sitkosta. Vähän tämmöistä niinku kangasteksturimaista toi paperi niissä, että se kestää aika hyvin. Et sitten ehkä olisin varovaisempi, jos olisi jotain ihan semmoisia niinku kunnon niinku paperista tehtyjä kukkia. Että ne ei välttämättä kestäisi ihan samalla tavalla läpiompelua. Mutta nämä Timpan pikkukukat kestää kyllä. Ja nyt kun täällä on sitten taas kultaista harsoasiaa, niin mä yritän vähän sitä taitella silleen, että se jäisi vähän ryppyyn tonne. Niin se on sitten kivan näköinen, kun se harsuttaa joka puolelle. Noin. Kuinka monta kerrosta suunnilleen? No, tämmöiseen nauhaan mä laitan maksimissaan niin kuin 2 pitsiä päällekkäin, koska muuten se menee aika jäykäksi. Mutta sitten, nyt lähti lankaneulasta. Mutta sitten näissä leveämmissä niin voi kyllä laittaa, ja on itse asiassa näissäkin 3 välillä päällekkäin, koska sitten näitä ehkä käyttää vähän eri käyttötarkoitukseen. Esimerkiksi sit, jos käyttäisi vaikka joku niin junkkiksen kantena, niin sittenhän se olisi ollut ihan kivakin, kun se olisi semmoinen niin kuin paksu. Ja siis ideathan rajattomat, miettikää kun tästä tekisi junkkiksen kannen, niin tännehän voisi myös tehdä semmoisen piilotaskun, jonne saisi jotain salaisuuksia sisälle. Niin Emilia on saanut mut näihin kaikkiin taskuasioihin innostuu junkkiksessa. Niin tässähän on siis niinku mahdollisuudet on siis ihan rajattomat. Tää on niinku ihanaa. Ja nyt mä jotenkin sain murjottua tätä niin, että mä en enää muista, missä se kukka oli tossa varmaan, kun se kerkesi irtoon sieltä, kun mä hosuin tässä. Noin. Ja periaatteessa, jos toi on vaalea toi pohjakangas, niin eihän se haittaa, vaikka se siis, kyllä mullakin tässä vähän se näkyy tuolta alhaalta, tai niin kuin alta. Voin näyttää kohta. Näistä kukistakaan yritän mennä niin kuin 2 kohtaa läpi, että ne pysyisi sit kiinni, eikä ehkä repeisi ihan niin helposti. Ja mites tästä kuminauhasta pääsee läpi? No hyvin pääsee. Joo. Noin. Ja sitten tosiaan, nythän tää on aika tämmöistä aikaa vievää puuhaa, kun tätä tekee käsin. Et sit jos ompelukoneella surruttaa ne ekat pohjakerrokset, niin tätä tekee siis ihan tosi nopeeta. Että esimerkiksi nämä lyhyet pätkät, niin mä tein nämä varmaan jossain, en mä tiedä, puolessa tunnissa nämä 2. Lupailin noita koristeita niihin sitten, mutta siis ompelin vartissa ja sitten loput ajasta käytin niin kuin noiden kaikkien helmien niin kuin ompeluun. Noin. Ja sitten pistäis tuo neula tuonne, että se pysyy paikalla. Noin. Mulberipaperia. Joo, itse asiassa voi olla. Totta, moni sulaa matkalla, juune lähes sinkoutuu palasiksi. Mutta ihan totta, nämä on varmaan jotain semmoista, koska nämä on just tämmöistä niinku sitkeää. Tästä jos nämä niinku repeekin, niin näistä tulee semmoista vähän niinku kuitua. Kyllä Timppa tietää. Ne on hyviä. Noin. Ja nyt huomaatte, että nyt se sitten alkaa kaipaan taas
Mä haluan myös tohon tämän päälle, kun toi oli se jostain projektista revitty pitsi, niin siellä on vähän jotain paperia alla, niin täytyy siihen keksiä jotain. Mutta esimerkiksi tänne voisi olla tommonen nappi aika kiva. Kiva juttu. Pysyisi vähän tommonen niinku balanssi yllä. Mä tarvitsen lisää sitä lankaa. Koiran syömää lankaa. Punaisia kangaspitsilauha kuulostaa ihanalta. Hei just, ja miettikää siis niinku joulujuttuihin. Saa ihan sikakivoja just tehtyä vaikka punaisesta. Niin, joo, toi on kyllä Karolina kauheeta, että syö tukipujen kanssa valvomaan. Ei ole kyllä kiva. Mä en pystyisi varmaan, niin kuin, no en nyt sano ikinä, menee siis 8 nukkumaan tai ehkä 9 vielä. Sänkyyn kyllä voi mennä pyöriin, mutta en mä kyllä nukahda ikinä yleensä ennen 11. Että se on varmaan niin kuin aikaisin, kun mä nukahdan. Sitten mä oon vähän semmonen, että jos mä luen kirjaa, niin mä en malta mennä nukkumaan, koska se kirja on hyvä. Ja mä haluan kuulla, miten se tarina loppuu. Et oikeastaan ammattikirjallisuus on aina, mitä voi niin lukea nukkumaan mennessä, kun se ei ole ollenkaan niin mielenkiintoista. Mutta sitten kun nettiä ei saisi selata, myönnän kyllä someilevani joskus nukkumaan mennessä. Mutta ei sekään hyvää tee ihmisen unille. Ja on vähän sitten silleen, että pitäisi opetella uudet unirutiinit. No, aikuisena ihmisenä itsehän olen vastuussa valinnoistani ja ihan hyvin on tähänkin asti töihin jaksanut, vaikka sitten on vähän myöhään valvoskellut viikollakin. Tohon nyt, mitäs me keksittäis tohon? Olisiko täällä jotain? Toi on kiitossa. Katsotaan, joku semmonen ihan pikkusilppu. Toi on kiva. Mitäs täältä löytys? Tuossa on tommonen. Toi on ihan kiva väristä taas sitä pikkupätkä. Jos sitä leikkas vaikka tommosen. Mikä toi pohja on? Voiko olla mitä vain? Vinkkejä. Joo, tässä on nyt siis, tää oli vanha lakana, kun on repinyt lakanakangasta. Niin tää on niinku tämmönen sauma siitä, mikä ei ole repeytynyt. Niin joku tän tyyppinen. Sitten tämmöisiä esimerkiksi kun saa jostain myyntipakkauksista, niin ihan joku tämmönen kangas tai puuvilla tämmönen leveä nauha käy. Ja siis sit se voi olla myös siis ihan tämmönen niinku peruspitsinauha. Siis kyllähän sä tämmöiseenkin niinku voit sitten tätä tehdä. Ehkä semmoiseen ei kannata liian paksu, jos haluaa, että se on tämmönen niinku joustava. Mutta esimerkiksi tää mallikappale, jonka tein, niin tää on tehty ihan tämmöiseen ohueen puuvillakankaaseen, joka on 2 kerroin tuolla. Niin tää on aika kiva, kun tää on tämmönen tosi pehmeä ja niinku lankamainen. Ja sitten ihan siis kaikki tämmöiset puuvillakankaat, vanhan verhon pätkät. Oikeastaan mikä tahansa semmonen, joka kestää niinku sitä, että siihen niinku vaikka ompelee. Et sit jos on just jotain tommoista niinku liian hentoa materiaalia, niin sit voi käydä niin, että se ei kestä sitä ompelua. Tää on esimerkiksi, tää on aika hauska, kun tää on tämmönen lörppö tää mallikappale. Tää on tehty tämmöiseen, tää on jostain, mä luulen, että tää on kans jostain pitsiverhosta. Tää on ihan tämmöstä ohutta lörppöä pitsiä, mutta se on kuitenkin sen verran tiivistä, että se pysyy kasassa. Ja kannattaa kokeilla erilaisille matskuille. Ja sitten toki voi kyllä tehdä vaikka niinku, vaikka suoraan sitten johonkin kartongillekin, jos ei ole niinku sitten mitään tämmöistä kangasta tai muuta, mitäs tosta, mihin sitä saisi niinku liimattua, niin voisi olla sitten semmonen, että sitten se ei ole toki nauha siinä kohtaa enää, mutta sitten se voi liimata vaikka projektiin sitten, jos se on se pahvi takana. Pistää toi tohon päälle, kun sieltä näkyy vähän sitä liimatahroja siitä pitsistä. Niin. Tiedättekö mitä et voi peittää? Korosta. Niin nyt peitetään, kun se voidaan peittää. Oho.
Tule nyt läpi sieltä. Tässä pitäisi olla semmonen sormustin asia. Noin. Ja sitten tonne vedetään se. Valvot myöhään nukun aamulla pitkään. Työaikana se on se, joo, ei todella ole työaikana se juttu. Itse kun olen etätyössä, niin pystyn kyllä aika hyvin maksimoimaan noin aamun unet, kun ei tarvi herätä kuin vasta sit sillä lailla, että kerkee nyt höppää aamukahvia ja tekee aamupesut niin, ja avata kone, niin se on niinku ihan kyllä. Mutta joo, tuo olisi se munkin luontainen rytmi, jos ei tarvitsisi työelämässä olla. Sitten kaivataan taas lisää pitsiä. Tuolla jotain vaaleanpunasta. Tämmöstä. Voitais laittaa. Täällä olisi myös joku tämmönen ihana, mikä tää on. Ai tää on aika paksu, tää ei ehkä toimi. Ei sitä. Tää on hyvä, kun täältä itekään niin tiedä mitä täältä löytää. Kun tää on tämmönen pohjaton kaivo, kun täältä tonkasee täältä alta. Tossa on ihan kivaa tuommoista kukkakuvia. No oikeastaan leikkailen tästä niin kun esimerkiksi just kun Päivi kysyy siellä, että käytänkö niin kokonaan vai paloina, niin tällä tavalla leikkailisin esimerkiksi jukkiksen sivuihin. Tai sitten esimerkiksi tämmöisen valmiin junkkeliinin niin voisi sitoa tällä kiinni. Tämähän on siis aika kiva. Et sitten se kannattaa vaan jättää siis sen verran pehmeäksi, että sen pystyy siis sitomaan. Mutta tämähän on hirmu söpö siis näin. Ja nyt nämä mun tavarat lentelee täällä alla. Et ei nyt ehkä jättäisi näin pitkäksi, mutta just se kannattaa se pohjamateriaali valita sen mukaan, että mihin sitä niin haluaa käyttää. Että jos haluaa sitoa sen, niin se kannattaa olla tosi tämmöinen pehmeä ja joustava. Sitten se voi olla vähän jäykempi, jos sen niin sitten haluaa vaikka kanteen. Mutta sitten tosiaan nämä palat, niin näitä voisi esimerkiksi tehdä sille, että jos mä nyt haluaisin, että tästä tulee junkkiksen kansi, niin mä ottaisin tähän semmoisen sopivan kokoisen palan pitsiä. Voidaan vaikka tehdäkin siihen semmonen, jos mä löydän täältä nyt palan pitsiä. Pieni hetki, toi on ehkä liian hieno pohjapitsiksi, mutta ottaisin tuohon tuollaisen palan pitsiä. Noin. Ja sitten alkaisin niinku siihen ompelemaan. Niin sitten tulisi aika niinku kiva kansi myöskin. Et vähän käyttötarkoituksen mukaan. Sitten. Sitten kannattaa se huomioida, että kun tätä on ommellut täältä ja leikkaa, niin etenkin jos käsin ompelee ja sitten sä leikkaat saksella tietystä kohtaa, niin saattaa käydä niin, että se ompelu lähtee sieltä, niin sitten vaikka laittaa vähän niihin tänne takapuolelle näiden ompelusten päälle, pikku tippa vaikka jotain liimaa, niin sitten se ei lähde purkaantumaan sieltä se käsin ommeltu kohta. No yleensä sen liimaa sitä siihen työhön tai jotain sen nauhan pätkän, mutta se kyllä ehtii purkaantua ennen sitä sitten, jos sitä ei ole liimannut. Noin. Tuohon tommosta. Sitten mä mietin, että olisiko tää hauska, jos tän vetäisi tälleen näin. Mitä? Yövuorot sopii hyvin. Totta, mä oon siis itse tehnyt joskus paljonkin yövuoroa. On ollut siis 3-vuorotyössä osastolla lastensuojelussa joskus. Ja tykkäsin kyllä tehdä siis yövuoroja. Mutta nyt en kyllä ehkä enää selviäisi, että sen verran vanhaksi on tullut, että kroppa ei voi sitten enää palautua niistä. Mutta oli kyllä silleen niin kuin, silloin kun jaksoin niitä tehdä joskus alle 30 vähän yli, niin silloin kyllä tykkäsin niistä ihan hirveästi. Esimerkiksi kesäisin oli ihan parasta tehdä yövuoroa, kun sitten tehtiin vielä kavereiden kanssa hengaileen päivällä. Nauttimaan kesäpäivästä. Joo, no niin. Hanttu jo kertoikin, että pitsikollaasinauhavaihto julkaistaan ihan juurikin. Niin sinne sitten vaan ilmoittautumaan. Mä kyllä tuossa aamin livessä vannoin, että
Minä en osallistu, mutta mullahan on tässä toki näitä kollaasinauhoja valmiina. Että suottaapi olla, että käyn ilmoittautumassa. En tiedä. Ei pitäisi. Kun on niin ohjelmoitu koko kevät, että tulee sitten taas kiire. Mutta nämä olisi kyllä tällaiset puolivalmiina tässä. Noin. No niin, nyt se on taas vaaleanpunasta. Vedän tuon langan toiselle puolelle. Sitten pistetään taas tosta pari pätkää. Päästään tekemään sitten noita toisiakin. Ehkä noin päin. Joo, ja tämähän on siis niinku siitä hauskaa, että tähän ei siis ihan hirveästi siis ei edes tarvi näitä pitsiä. Että jos sulla on joku ihan muutama hassu pätkä pitsinauhaa, niin sä saat sillä tehtyä jo aika hyvän määrän tämmöstä nauhaa, kun käytät jostain kangasta pohjalla. Ja sitten esimerkiksi, jos tuntuu, että ei ole täytettä tänne väleihin, niin sitten mulla on esimerkiksi tässä jotain tämmöstä lanka-asiaa. Niin näistä saa aika kivoja juttuja tänne. Voi laittaa johonkin vaikka ehkä vähän lyhyemmän pätkän, laittaisin roikkumaan jonnekin tuonne. Jotenkin päin. Katsotaan, mihin laitetaan se. Nyt tarvitsen lisää paloja. Eikö me käytettiin tuolla aikaisemmin, niin saadaan siitä vähän samaa sävyä. Niin. Otan siihen kuinka iso pätkä. Kirjastossa, ei ollut yövuoro. No joo, siellä ei kyllä varmaan ole, mutta totta. Iltavuorotkin, on ihan kivoja. Se on kyllä jännä, miten ihminen sit sopeutuu, kun mä oon tehnyt sekä niinku toimistotyöaikaa että kolmivuorotyötä ja sitten mä oon tehnyt iltapainotteista listaa, niin kyllä sitten kummasti aina vaikka jotenkin kokee olevansa niinku iltavirkku, niin silti sitten aina niin sopeutuu siihen rytmiin kulloinkin, mikä sitten on. Tuo on aika hauskaa tuommoista. Tästä en tiedä mistähän tää on. Olisiko tääkin jotain verhokangasta. Tästä tohon. Noin. Kuten huomaatte, että siis tää tulee ihan siis tosi nopeeta. Mä katson kauaksi mä oon oltu jo niin livessä, mitä kello siis on. No joo, tunti höpötyksineen on mennyt tähän, että varmaan ainakin 20 minuuttia meni ennen kuin kunnolla aloitettiin tekemään. Noin. Sitten jotain taas vähän tämmöstä keltapohjaista, mutta mä haluaisin semmoista vähän enemmän rikki olevaa. Tää on tämmöisiä isojakin. Tosta toi itse asiassa aika hauskaa, kun se on tommoista. Mutta no tossa. Täälläkin on kyllä jotain tääkin on jostain prokkiksesta revitty. Katsotaan, jos toi näkyy tuolta toi sinin. No eipä se sieltä kyllä juurikaan näy. Pistetään sitä siihen. Noin. Yes. Ja mihin mä heitin sen, minkä mä äsken nostin tähän? Mihin mä laitoin sen? En tiedä. Heitin varmaan takas tänne. Ei oo, ei todellista. Varmaan. Jossain se täällä on. Eihän sitä nyt enää löydä. Ei sitten. Ei sitten. Mut hei, nyt otetaan täältä. Mulla on täällä tällaisia leimasin asioita. Nää oli Cat's Life Pressiä. Oli Paper Gardenin tuo, mikäs tää oli? Atelier, mä en osaa sanoa sitä. Anyway, tossa on kiva toi pikkufontti, mä haluan ehkä siitä. Näitäkin mä oon käyttänyt siis tosi usein, mutta siis mä haluan siis ommella tommosen
kankaan palan tonne sekaan, missä on nyt tekstiä. Niin tässä oli tämmöstä vanhaa lakanakangasta. Niin ihan kuulkaa tällä Archival Inkillä. Tää on Pebble Peach, eli rantakivi. Tai kivinen ranta, mikä ikinä. Niin ihan tänne vaan. Sitten teen saman tien useamman, kun nyt rupesin, niin niitä on sitten täällä varastossa. Voin käyttää niitä johonkin muuhun rokkikseen myös. Tää on ihan yksi mun niinku lemppareista. Tää kankaalle leimaaminen tulee niinku tosi paljon käytettyä kaikessa. Ja nämä on esimerkiksi kankaalle leimatut tekstit, niin aika ihania myös vaihtoihin. Noin. Pistäis toi vaikka tonne. Ja sit mä vähän revin, että se näytän niin uudelta. Noin. Ai mitä? Rytmi vaan muuttunut vaikka kaikki jo. Niin. Toi on kyllä ylipäätään siis teini-ikäisenä ollut pahoja. Kyllä itselläkin on nuo aamuherätykset aina, kun eihän siis teinihän tarvii niin paljon unta, ettei sen kuuluisi herätä siihen aikaan, kun koulu alkaa. Noin, niin katsokaa, sit tulee aika söpö, kun sen ompelee tänne väliin. Ja nyt esimerkiksi jos käyttäisin sitä vaikka tähän julkikseen niin kuin nauhaksi, niin asettelisin se sitten niin, että se tulisi esimerkiksi semmoiseen kohtaan, joka jää tähän keskelle. Mutta nyt laitan sen vaan randomilla tänne, kun todennäköisesti tuun käyttämään tämän joko vaihtoon tai sitten johonkin pätkinä, esim. Junkkiksen sivuun. Ja taas vähän liimaa sinne taustalle, että se pysyy kiikkusta, ompelee. Mitäs sitten se kaipaa? Hetkinen. Kukka ja nappi voisi olla ihan jees nyt. Tossa oli se vitsi, mitä mä äsken etin. Miten mä en niin nähnyt sitä? Mutta jos mä laitan tohon nyt niin kukan, niin mä luulen, että se ehkä riittää. Ai kauheeta. Mä en selviäisi ikinä tommosesta. Koko työura pelkkää aamuura. Etenkin jos vihaa sitä. Ei hyvä. Ei hyvä. Pidän ton vielä tonne. Muutaman kerran katkaisen sen, kun tarvii vähän pidemmän lankapätkän. Luulen niin. Ei kun on tässä ihan hyvin. Niin mennään sitten täältä näin. Nuo on nyt ommeltu kiinni, niistä ommellaan tää teksti. Ihan taas muutamalla pistolla. Noin. Tää on kuulkaa yllättävän vaikeeta silleen ommella tätä. Oho, mä työnsin ton irti tuolta ton allalompit. Ommella ja puhua siis samalla. Tulee semmonen tunne, että pistää siis sormeen. Ei ole todellista. Tää on jotenkin ihan tosi vaikeeta nyt. Kai se on, ehkä se ei ole niin rutiinia tässä. Mutta siis tämä ylipäätään siis tää pitsien ompelu ja paperin ompelu, niin tää on mulla kyllä semmoinen, mistä tykkään hirveästi, että olin tuossa, hetkinen, oliko se viime viikonloppuna Sarin kurssilla, oli se varmaan viime viikonloppuna, niin jossa tehtiin siis tommonen Timpan semmonen haitarikirja paperista ja siihen ommeltiin ja sitten mä olin taas se, että tää on niin ihanaa ja olen joskus jopa askartelutapahtumiin raahannut koneen mukana, koska tää on vaan ihan parasta tää ompelu jälkityössä kuin työssä. Vaikka mä en ole muuten mikään ompelija. Tai siis sanotaan nyt näin, että mä olisin, jos mä en haluaisi rajoittaa omaa harrastamista. Musta olisi ihana osata siis tehdä vaatteita. Mutta koska tää askartelukamaa on jo niin paljon, ja mä tiedän, että mä osaisinkin varmaan tehdä vaatteita, mä oon joskus kyllä nuorempana paljon siis ommellut esimerkiksi Barbie-vaatteita ja muuta semmosia. Ihan, niin
perusperiaatteen ymmärrän, mutta koska aikaa ja kaikkeen eikä ole tilaa harrastaa, niin jotain pitää karsia pois. Ja kattokaa, nyt mä heitin sen neulaan tänne jonnekin. Pistetään se sinne magneettiin nyt kiinni, ettei se ole hukassa. No joo, tää voi olla kyllä semmonen, että tää ompelu ei tosiaan niin kuin kaikille sovi, mutta hyvä sit, jos on apua saatavilla, niin ei sit kuitenkaan estä tekemistä. Tää oli nyt niin uutta ja kaunista tää pitsi, tätä piti vähän rikkoa, että se näyttäisi vähän paremmalta. Miksi suotta käyttää täydellisiä pitsejä, kun niitä voi repiä. Katsokaa, tää on kuulkaa melkein valmis kohta tää nauha. Vähän ehkä korkeammalle. Pikkusen päällekkäin. Jos tohon tulisi taas vaikka nappiasia. Ehkä se paperikukaakin voisin siihen laittaa, koska se vähän niin kuin kaipaisi jotain sellaista. Esim. Tuohon. Voisiko olla kiva. Ja sitten tuonne taas jotain vähän keltaisempaa. Hei, täällä oli vielä nää käyttämät. Olisiko, joo, näähän on aika ihanat. Oho. Tuolla on tollainen pala lähty pois. Mä pistän sekin talteen. Se voi käyttää seuraavaan prokkikseen. Noin. Tuonne. Sitten, tääkin menisi kyllä värimaailmaan, mutta tää on vähän tämmönen ehkä. Tää on aika raskas, kun tästä jotenkin tämmösen kevyemmän näköisen. Joo, tolleen. Ja pistää se sinne alle, niin. Onks mä vielä kuvassa? Noin. Näköjään. Olisiko jos toi ruskea tuohon kivempi? Joo. Ehkä niin tuli aivan niin ei. Kyllä se on, tuo on parempi tuohon. Noin. Ja sitten jotain täältä vielä. Oliko meillä sitä kultahässäkkää? Saatan sitä kultaakin toiseen paikkaan. Tuo on vähän eri kultaa. Tuolla. Se on kuulkaa sitten kun joku tänne häviää tänne pitsipossuun, niin sitähän ei sitten löydä sieltä uudelleen enää. Noin. Tuosta palanen. Ja nyt siellä on keskellä vähän sitä kultaa ja sitten on täällä. Niin se on ihan yksinäinen se kulta siellä keskellä. Pistäis toi ehkä ei. Mä olin laittamassa valkoista tälle reunaan, mutta sitten siellä on liikaa valkoista. Kun mä haluan, että se vähän vuorottelee noita tuommoista luonnonvalkoista ja kirkkaa valkoista. Niin mitäs me sinne... täällä oli tämmöstä. Tämähän onkin hauskaa, kun tää on ihan tällaista melkein purkaamatta pitsiä. Laittaa sitä tuohon. Noin. Ja vähän rypytetään. Noin. Sitten menisi ehkä toi. Mitäs täällä oli päässä? Niin täällä oli tolleen isompi pala, joo. Katsotaan, olisiko tää vähän saman tyylistä. Voi hyvänen aika, tuo oli muuten se, mikä oli mulla jossain kohtaa tässä pöydällä myös. Olisiko se tonne sopiva itse asiassa? Joo. Noin. Vähän revitään sitä, sitten vaihdetaan noin toisinpäin. Tuo vaaleanpunainen tulee siihen päälle. No niin. Sitten tuo kukka oli tuossa. About. Jossain tuossa. Ja nappi oli tossa. Nyt taas ommellaan, mihin me ollaan jääty. Tohon. Noin. Onko siellä vielä porukka hereillä vai? Oletteko te mennyt jo tekemään soppailuita? Huomasitte varmaan, että tuli se tieto siitä Miket Mimin alekoodista sinne seinälle. Olin äsken ihan silleen, että pitäisikö nyt tehdä tilaus ennen liveä, mutta enpä sitten näpytellyt.
olisi kyllä hyvä ale ja kaikkea ihanaa sieltä löytyisi varmaan. Mihin mä jäin? En muista enää. Juu, tuo oli ommeltu tuo tekstiasia tuohon kiinni. Niin sitten jatketaan siitä. Så här. Noin. Sitten muistetaan tuo nappi tohon vielä. Montako spitsiä tässä oli nyt päällekkäin? Siinä on 2, niin varmistetaan, että mennään myös tuohon ylempään pitsiin. Sen verran just niitä, että ne kaikki nyt ottaa vähän jostakin kiinni. Oho. Noin. Ihana tää, kun tää yksi pitsi on tämmönen, siinä on kovasti ulokkeita, niin toi on koko ajan toi naru siinä kiinni. Ja sitten tää kukka-asia. Pihasaunasta gelli esiin. Oi. Joo, Sari, se sun gellilive oli kyllä ihana. Tuli ihan semmonen tunne, että pitää kyllä itsekin alkaa tekemään kuvan siirtoja pitkästä aikaa. Mulla olisi jopa tommonen laser-tulostinkin, millä saisi nyt tulostettu itselle kaikkia juttuja. Niin olisi aika kiva. Onks mä vielä kuvassa? Huonosti välillä. Noin, ja sitten se nappi oli tuossa tohon. Noin. Tarviikaan se nappi? Ei se tarvitse toista. Kyllä se tolla pysyy. Vähän vetää tiukemmaksi vaan ton seuraava. Ja sitten tää oli iso pala. Tähän vaan muutama hassu. No niin. Jos tuolla on tapahtunut, se on kääntynyt tuonne alle. Joo, huomaa, että tässä on muutamia kohtia nyt, mitä mä ajattelin, että mä varmistelen vielä sit liimalla. Ennen kuin tää on valmis. Noin. Mutta siis näin. Kuten huomaatte, niin käsinkin on ihan tosi nopea tehdä. Sanoisin, että nyt mä onnistun repiin tuon yhden palan pois tuolta päästä. Sanoisin, että puolet nopeammin saa sen, sit kun käyttää ompelukonetta siihen pohjaan. Että ei ole siis todellakaan aikaa vievää. Ja niin kuin itsekin totesin, niin nämä on aika kivoja, kun näitä on valmiina tehtynä, niin sit tulee aika niin kuin pienellä vaivalla, jos tekee vaikka junkkista tai jotain, niin sitten saa esimerkiksi sivut aika näyttävän näköisiksi. Noin. Alas nyt juokauttoni karkaa. Tää oli ehkä jotenkin tässä. Näin. Toi kaipaa selvästi vielä paperikukkaa tuossa veskulta. Tuohon noin. Niin sitten toi kulta jää vähän sen alle, se on liikaa. No niin, vielä muutama pisto, niin nauha on valmis. Sitten voitaisiin tehdä pari tommosta niin kuin lyhyempää. Puukiuas, sitä ei voita mikään. No se on kyllä totta. Puukiukassa on ihan erilaiset löydöt kuin sähkökiukaassa. Se on paljon lempeämpi jotenkin. Plus sitten se on ihana. Siinä on myös oma tunnelmansa siinä lämmittämisessä ja siinä puun tuoksussa, kun se palaa. No niin. Samasta syystä tykkään istua myös nuotiolla, koska se on ihana se semmoinen savutuoksu. Paitsi sitten, kun on 3 päivää vaeltamassa ja kaikki haisee savulta. No niin. Nyt kuulkaas, katsokaa, se on valmis. Mä voin tosta vielä ottaa tommosen puolen, jonka olen jostain kirppikseltä hamunnut, niin voisin sitä pyöritellä tähän päälle, kunhan on valosassa. Eli nyt on sellainen ekanauha valmis. Siinä oli toi tekstiasia. Näkyykö se sinne? Sitten oli vähän kukkasta ja
Taas vähän lisää kukkia. Sellainen. No niin, eli siinä on nyt ohutta nauhaa ja sitten katsotaan vielä se, mikäs mä tuppasin sen tuolla. Oli se mallikappale. Pistäis ne taas tuonne, niin se ei mene hukkaa. Noin. Niin sitten mallikappale oli vielä tän näköinen. Ja periaatteessa jos tekee pätkissä, niin tämänhän voisi siis ihan hyvin yhdistää tähän. Kukaan ei huomaisi mitään, jos nämä ompelisi yhteen. Toimii kuulkaa oikein hyvin, kun on about samanlevyistä. Mutta tässä on vielä sitten se mallikappale. Täällä oli mulla ehkä hiukan enemmän noita helmiä. Tuossa toisessahan ei ollut nyt helmiä juuri ollenkaan, siinä on vaan noita nappeja. Ja sitten just tommoset metallikoristeet toimii kivasti. Ja itse asiassa täällä on semmoista hauskaa sellaista, mikähän mulla täällä, joo, tämmöstä hapsulankaa. Nää toimii myös tosi hauskasti täällä väleissä, että tää on kans niinku ihan hyvä idea. Niin. Mutta siinä on nyt, kuulkaa, sitten kerrakseen nauhaa. Noin. Hyvä, se on siinä. Sitten tehdään, ei nyt ihan vielä lopeteta, kun eihän tässä nyt ole kerätty vasta kuin tunti 20 min salmaa. Mä pistän äkkiä puhelimen laturin kiinni, että noin, vähän heilahti. Ettei käy niin, että akku loppuu. Niin nyt tehdään sitten näitä leveämpiä. Ja noita mä en muuten muistanut käyttää ollenkaan. Ei se mitään, pistäin takaisin sinne. Ja napitkin tonne. Noin. Kiitos Satu. Periaatteessa tämmöiseenkin voisi ihan hyvin tehdä kollaasin päälle, mutta mä säästän sen muihin prokkiksi. Eli sitten tehdään vähän näitä niin kuin leveämpiä. Niin nyt etsitään joku semmonen vähän leveämpi pitsinauha siihen. Katsotaan, missä mun leveät pitsinauhat olisi. Olisiko täällä esim. Aukeaksi. Täällä olisi tämmöistä ihan itse asiassa tosikin leveää, mutta ehkä vähän liian leveä. Mutta tämmönenkin voisi toimia tosi hyvin, kun täällä on reikiä, mutta sitten on aika jykevä. Tuossa on tämmöinen kuminauha, ei sitä. Ei ollut tossa laatikossa. Toisessa. Tietysti jos mä olisin ollut viisas, niin mä olisin tehnyt sen valmiiksi, mutta hei, miksi, jos tässä voi etsiä? Täällä voi olla aika hyviä itse asiassa. Toi on aika tommoista hentosta, mutta toi itse asiassa voisi toimia. Otetaanpas siitä pätkä. Noin. Oho, nyt kyllä heilahti koko kamera, pahoittelut. Mutta ilmeisesti kuvassa vielä ollaan. Joo, hyvä. Niin sitten tästä pohjapala. Ja mä teen siitä nyt about saman pituisen kuin noin toiset. Noin. Ja tää onkin sitten sillä tavalla aika paljon nopeampi tehdä, kun tää on semmonen nauha. Tää on niin kuin pitkä, niin sitten vaan rupean täältä kaivamaan. Otas tähän vähän eri värimaailmaa, kun äsken oli niin paljon vaaleanpunasta, niin otetaan nyt jotain, olisiko täällä sinistä on ainakin. Mutta onko tarpeeksi? Kaivetaan täältä kaikkia kivoja juttuja. En halua tumman sinistä, se on vähän bit too much. Oi, tuolla on tommonen ihana. Tommosta voidaan käyttää. Pitäisi täältä kaikkia, mitkä inspiroi. Hei, pohjalla on aina kaikista hienoimmat. Toi on kiva. Vähän tommosia sävyjä. Totakin voisi käyttää. Toi voisi toimia. Että mitä tästä livestä taas opimme? Älä koskaan heitä yhtäkään pitsin palaa roskiin. Kaiken voi hyödyntää. Sopisiko toikin tonne itse asiassa? Lähdetään noista ainakin aluksi liikkeelle.
Eli tässä mä oon nyt sitten tehnyt sillä tavalla, että mä oon tehnyt ensin sen pohjan. Ja sitten mä oon kurutellut se ompelukoneella. Ehkä en nyt sitten huruttelu ompelukoneella. Mutta en tiedä. Tää on selvästi kaipaa isompia paloja, koska tää on näin leveä. Tuskin on jotain tommosta. Sekä joku iso pala. Koska tuolla on tommosta ihanaa tämmöstä. Tästähän saa vaikka mitä. Tuosta otetaan tommonen reunapätkä ja sitten yksi tämmönen kukka täältä. Noin. Tässä on ehkä nyt sitten se, että kun se on keltainen tuo pohja, niin nuo ei näy ihan hirveän hyvin nuo kellertävät pitsit siinä. Pistäis vähän tuolla, että se tulisi yli tuolta. Nuppuarvonta. Apua, mitkä hörselyvarastot. Kellä muulla on pitsit noin hyvässä järjestyksessä. Joo, mä olen ehkä vähän neuroottinen minun pitsien järjestyksestä. Mutta mä oon muutenkin vähän semmonen, että musta tuntuu, että mä käytän enemmän niin kuin aikaa tämän askarteluhuoneen siis järjestämiseen kuin itse askartelemiseen. Että vaikka mä oon jossain asiassa todella suurpiirteinenkin ihminen, niin askarteluhuone pitää kyllä olla siis tip and top. Ja nyt tän iso kun tekee, niin tässä on vähän se, että aluksi tulee semmoinen tunne, että hetkinen siis, että tämähän ei näytä nyt niin kuin miltään. Koska tässä on tätä pinta-alaa niin paljon, mutta sitten ne koristelut niin kuin viimeistelee sen. Mutta tässä kun mä asettelen, niin mä yritän mennä vähän noista reunoista yli. Joo, kokeile. Ehdottomasti. Mä yritän vähän kurkkia kommentteja. Joo. Niin yritän mennä vähän reunoista yli. Mutta kun tätä tosiaan sit rupeaa asetteleen tässä, niin sit se muotoutuu kyllä pikkuhiljaa. Ja sitten kun siihen laittaa päälle niitä ehkä tohon koristuksia. Ja tää on nyt taas liian siisti. Ai Sari ei ymmärrä, mikä on askarteluhuoneen järjestys. Joo, mutta siis sehän ei tarkoita sitä, että vaikka mä järjestän mun askarteluhuonetta paljon, että se olisi järjestyksessä, koska aina kun mä teen, se vaan niinku räjähtää. Mutta sitten mulla on vähän semmonen, että sit mun pitää niinku tosi usein siivota, koska sit jos mun tavarat ei ole paikoillaan, niin mulla katoo inspiraatio, kun mä en löydä niitä. Niin sit mä oon semmonen, että mä niinku askartelen, sit mä taas siivoan, sit mä taas askartelen, sit mä taas siivoan. Et mä väitän, että mä oon siivonut tätä huonetta yhtä monta tuntia, ellen enemmänkin kuin mitä mä oon täällä askarrellut. No niin, nyt se rupeaa näyttämään tolta. Tässä nyt huomaa sen eron, että miten tosi erilaisia saa myös sit suhteessa siitä, että mitä sävyä sitä pitsiä siellä on alla. Ja nyt en tosiaan näitä vielä liimannut, kun mä sommittelen ensin, kun tää on aina vähän erilaista tämän leveämmän tekeminen. Mä en ehkä sinne nyt halua. Sitten mä laitan pikkusen liimaa sinne ja sitten mä rupean umpeleen. Koska tommonen joku vähän ohuempikin ihan kiva. Ja sitten yksi, mikä usein kanssa toimii, niin sitten vähän holkasta näitä, niin ne ei ole ihan niin säntillisiä. Tuossa on nyt kyllä vähän samanlaista pitsiä. Ei liikaa viivaa. En halua sitä siihen. Tuolla oli tommonen pikkusilppu vielä. Noin. Lähdetäänpä siitä. Joo, sovitaan, että se käy. Näin, sutjakkaasti. Ja sitten pistää vähän liimapuikkoa. Otetaan sieltä enimmät karvat nyt kuitenkin pois. Mitä? Liimapuikkoon on varmaan jo varti auki. Kuule, tää ei kuivu. Tää on. Mulla jää aina kynät ja liimapurkit auki. Että voin kertoa, että ei poskatussakaan kauhean äkkiä kuivu. Ja sitten ihan pieni hetki, mä vilautan tosta. Siis
paras kynä ikinä, ei kuivu koskaan. Mujin tämmönen halpa geelikynä. Vaikka on 2 vuorokautta tässä pöydällä auki, niin ei kuulkaan kuivu. Ja pystyy kirjoittaakin aika hyvin vähän kaiken päälle. Niin. Juu, ei se kato. Ei sitä kerkeä laittaa kiikkuun. Tässä on bisnekset kesken. Nyt mä en enää itsekään muista, mitä oli missäkin välissä. Vähän tuikin sitä liimaa sinne, tänne tuo taisi olla jossain tossa. Voi olla, että se ei ollut siinä, mutta siihen me se nyt laitetaan. Noin. Tää helpottaa siis, koska tämähän on niinku, etenkin jos käsin ompelee, niin tää on hermoja raastavaa. Jos nää jo yhtään nämä pitsit kiinni täällä, niin voin kertoa, että tämä liimaaminen kyllä säästää sitten hermoja. Tää on huomattavasti rentouttavampaa puuhaa, kun se liima on pikkusen siellä pitämässä niitä kiinni. Noin. Ja eikä siis tosiaan tarvi olla paljon. Sen verran vaan, että se ei niinku putoa. Ja sitten nyt katsotaan, onko meillä miten paljon lankaa. No, hyvään alkuun pääsee tällä. Moro! Kiva, vieläkin tulee porukkaa. Nyt mä oon puhunut niin paljon sulta kuivaa. Mä otan tämmösen, mulla on kuulkaa ihan tämmösiä Revoice tabletteja, koska mulla aina lähtee ääni liveissä. Siis mä luin jostain, että laulajat käyttää tämmösiä, kun on keikalla. Miksi mäkin tarvitsen? En mä tiedä auttaako tää, mutta ei ainakaan sitten liven jälkeen ole ääni ihan niin painuksissa kuin joskus jonkun maratonin liven jälkeen, niin mulla katosi kokonaan ääni. Ja nyt tää on sitten vähän, kun tää on näin reikäinen tää pohjapitsi, niin tätä pitää nyt pikkusen kikkailla, että mistä tätä ompelee, että se ottaa kiinni, eikä se lähde kiristyä liikaa. Niin vähän pitää katsoa täältä takaa, että missä täällä olisi tämmöistä niinku pinta-alaa. Koska luonnollisesti, jos noista reiistä vaan vetää, niin sit se ei niinku ota kiinni ollenkaan. Noin. Ja tää on itse asiassa, kun tää on nyt niin hento, tai ei hento, mutta siis reikäinen tuo mun pohjapitsi. Todennäköisesti sit varmaan liven jälkeen niin vedän vielä sitten toi olikin tuolla ompelukoneella sitten vielä niinku päältä. Koska tähän pystyy sitten ompelemaan vielä, vaikka tässä olisi kaikki nuo kukat ja napit ja nepparit siis kiinnitetty. Se ei siis haittaa mitään. Varmaan tosi kivaa, kun mä pyörittelen tätä kurkkutablettia täällä suussa. Niin se onnistuu kyllä sit vielä, kun se ei tarvi olla mitään semmoista. Pystyköhän mä tosta näyttämään? Se ompelukoneen jälki ei tarvi olla mitenkään supersiistiä. Näkyy varmaan siis todella huonosti, mutta esimerkiksi tossa on vedetty siksakilla toi kohta. Niin nämä on ihan niinku, että täällä on vaan niinku siksakkia siellä täällä, mutta sitten kun käyttää hyvin vaaleita lankaa, ja sitten kun on vaaleat pitsit, niin se ei oikeastaan sieltä niinku näy. Niin sitä pystyy sitten myös tänne niinku väleihin sit vetää eri suuntaan vasta siksakkia. Niin voi sitten ikään kuin myös vahventaa sitä, jos tuntuu, että se hajoaa siis käsiin, niin sitten vaan ompelukoneella päälle. Mutta ihan hyvin kyllä pysyy tälleen käsin ommeltunakin, että kun sit vaan vähän katsoo, että mihin kaikkialle vetää sitä narua. Tai lankaahan tämä kai on. Sängyssä pötkötät. Oh. No niin, tosi kiva Johanna, että mä oon sulle tämmönen unisatu. No 2-puolinen teippi ei kyllä oikein toimi, kun sitten se kyllä se niinku ottaa kiinni. Mutta sitten se saattaa, etenkin jos vetää ompelukoneella, niin se on niinku sitten taas liian tahmeeta, että sitten se tökkää toi ompelukoneen neula siihen. Että tietysti vähän nyt pitsinpalasta riippuen niin, että mihin kohtaan, mutta ei se kyllä niinku yksistään pidä, että joka tapauksessa se pitäisi sitten niinku ommella päälle.
Mut sitten tosiaan, jos on jostain syystä niin, ettei halua tai pysty ommella, niin toi Fabric Fusion esimerkiksi on semmonen, että pystyy kokonaan myös liimaamaan nää. Tässä on siis semmonen ero tommoseen, kun esimerkiksi Tacky Glue on semmonen, että se jäykistää kankaan. Ja varmaan kaikki nalleliimat ja tommosetkin jäykistää sitä jonkin verran. Niin tää on semmonen, että tää siis kyllä näkyy, jos sitä laittaa tosi paljon, mutta tää ei niinku jäykistä sitä kangasta. Niin se pysyy semmosena niinku kangasmaisena se. Vaikka sitten se on niinku liimattuakin. Mä oon itse esimerkiksi jonkun vaatteen joskus korjannut tuolla liimalla. Ja kyllä siellä pystyisi varmaan vaikka verhotkin lyhentää, jos niinku oikeasti haluaisi kikkailla. Mutta että noi on ihmeen hyviä kyllä noi. Mulla ei ole kauheasti muista kangasliimoista kokemusta kuin tosta Alenesin. Et en sitten tiedä miten niinku vaikka joku ihan marketti kangasliima, miten hyvin se sitten pitäisi, mutta pistäis tonne vähän noin. Lisää lankaa. Ihanaa höpöttelyä. Hyvä, että ei ole korvia raastavaa. Oho, nyt siellä missasi joku kommentin. Miten ompelisit ompelukoneella tosta? Joo, jos ompelisin tästä, niin ompelisin siksakilla. Aina niinku suoraan, koska nyt mä oon asetellut nämä pitsit tälleen tähän. Mutta sitten jos mä tätä lähtisin vahvistamaan, niin sitten mä vetelisin vähän niinku sinne tänne eri suuntaan niitä. Ja itse asiassa ompelukoneella saa myös sit semmoista lisää tekstuuria tähän, että jos vaikka nyt tähän käyttäisi vaikka sinistä lankaa, niin sittenhän se näkyisi se ommel tuolla myös vähän eri tavalla. Että sekin on ihan semmoinen kiva semmoinen vaihtoehto, että jos haluaa vähän siihen niin kuin lisää semmoista eloa, niin sitten voi nyt yritän taas keskittyä, kun mä ompelen. Huomaatteko, mä hiljenen heti, kun mä en nyt pysty jotenkin puhumaan samaan aikaan. Niin voi myös sitten sitä lankaa vaihdella. Mutta se siksakki on varmaan tähän niin kuin paras jo siitä syystä, että se ei vaadi sitä päättelyä tyypillisesti. Sitä voi vaan aloittaa ja lopettaa. Ja sitten se nappaa vähän niin kuin leveämmältä alueelta kiinni sitä pitsiä. Noin. Nyt meillä on kuulkaa kohta pohja valmis, niin päästään parhaaseen osuuteen, eli koristeluun. Tää oli jossain tossa. Mä en yhtään muista missä toi oli, mutta pistetään se siihen. Mutta joo, näitä on kyllä kiva tehdä. Ja tämähän voisi olla myös semmoista tekemistä, että voisi vaikka katsella jotain vaikka telkkarisarjaa. Mä tosi usein kyllä katon ylipäätään, kun mä askartelen, niin siis jotain televisiosarjoja. Koska mun mielestä tämä telkkarin töllettäminen sellaisena on ajan haaskausta. Mutta kun tekee siinä samalla jotain muuta, niin sitten se ei luonnollisestikaan ole mitä ihanaa itsensä huijaamista. Eikö vaan? Niin sitten näitä pohjia voisi niinku tehdä sit siinä. Sitten toki noiden koristeiden kiinnittäminen on niin vähän tarkempaa hommaa, niin sitten ehkä se ei onnistu, mutta nyt mun pitsit irtoaa täältä. No niin, pysy tässä kuvassa. Nyt on varmaan kaikki sen verran kiinni, että ompelukone. Joo, mähän en siis käytä ompelukonetta muuhun kuin askarteluun. Niin mä en ikinä vaihda neuloja, mutta kyllähän siis niinku tosiaan se liimasta niinku pilaa ja kannattaa vähän tsekkailla sen neulan perään, että se voi myös viedä sitä liiman moskaa sinne niinku puolakotelon puolelle. Että kyllä se niinku jumiinkin sitten saa sillä, jos sitä liimaa sinne menee. Ja sitten jos paperia ompelee, niin sehän on kans yksi semmonen, että se tylsyttää sitä neulaa, että kannattaa muistaa myös vaihtaa sitä neulaa sitten aina välillä, kun askartelee ja ompelee.
Noniin, nyt meillä on tää pohja. Niin sit lähdetään sitä koristelemaan. Ja katsotaan nyt vähän mitä näissä kahdessa oli. Tässä on kukkaset tuonne. Näissä oli vähän niinku helmiä ja sikoja. Mä mietin nyt, että miten päin mä haluaisin käyttää tätä. Että jos mä liimeälisin sinne tänne esimerkiksi näitä. Ja hei, jos nyt oikein haluaa hullutella, niin kyllähän tänne voisi jotain tämmöisiä timpahahmojakin niin kuin laittaa. Riippuen varmaan vähän käyttötarkoituksesta. Mutta en laita niitä, mutta nämä vois toimia hyvin nämä pikku leibelitkin täällä väleissä. Kokeillaan. Ehkä meillä on nyt sitä sinistä. Niin otetaan jotain sinistä. Vaikka tuommoista, mikäs tää oli, Curator-setti. Niin joku tommonen voisi olla ihan kiva. En tiedä. Hei, ja sitten aina mulla tää tämmöstä. Mä löysin siis jostain kierrätyskeskuksesta tämmöstä jotain vanhaa. Tää on siis varmaan tää kokonauhaa. Tiedättekö, tää on niinku ommeltu johonkin paidan kokoon. Tämmönenkin voisi toimia täällä. Koska sekin on sininen. Haluanko mä nyt? Ehkä mä haluan sen kuitenkin pitää pystyssä, koska se antaa mulle niinku lisää mahdollisuuksia. Ehkä siihen käyttämiseen, jos mä vaikka haluaisin sen tämmöiseen kanteen laittaa. Niin se on ehkä kivempi, että se on pystyssä. Oi, että tästä tulisi kyllä ihana kansi. Kattokaa nyt siihen vähän jotain. Joo, mä pidän sen nyt pystynpäin. Nyt mä tempasin sen koko lapun jonnekin. Excuse me, minne menit? Ei ole todellista. Tuolla. Joo. Mulla on Sari sama, mä kuuntelen myös äänikirjoja tosi paljon. Askarellessa. Ei ole mikään niin ihanaa kuin on kirjat, mutta sitten tosiaan aika on kortilla välillä kun lukee, niin sitten ihanaa, että on keksitty äänikirjat, koska sitä voi tehdä tiskatessa ja siivotessa ja noin. Pistäisin tämän vähän liimaa sinne. Sitten me halutaan sinne, juuri päätin, että olisiko sinne jotain tämmösiä. Mun tässä esimerkiksi tämmöisiä jostain vanhoista koruista. Tämmöisiä pätkiä. Tääkin voisi olla aika hauska. Jossain täällä. Ehkä vähän pienempi pätkä. Tää on kyllä vähän tämmönen vaaleanpunainen. Se menisi myös aika täydellisesti tonne. Kattokas nyt. Oh no. Olisiko paljon parempi tuolla kuin täällä. Juu. Ja laita siihen. Pistä tätä valkoista tänne. Tuon alle ehkä jotain, mutta olisiko tossa vaikka niin kuin sitten pitsipaikka. Esim. Noin. Tää on niin kuin sitten vaan tätä, että sit vaan mietitään mihin ne laitetaan. Eli se paras osuus. Sitten taas vähän kukkasta. Oliko toi kiinni? Tota me ei ollut laitettu kiinni. Pistäis kukkasen päälle. Siinä on joku ihme sininen tahrakin tuossa kukassa. Sitten tähän voisi sopia tämmöiset hopeiset asiat. Täällä oli myös tommonen, mikä toi on tommonen kristalli. Sitten täällä olisi tämmöisiä isoja hopeisia helmiä. Ehkä mä enemmän laitan noita. Ja sitten on valkoinen helmi. Ja. Mitä vielä? Sitten joku tämmönenkin voisi toimia. Tämmönen juttu täällä. Mutta en laita nyt sitä. Sitten tuossa on ihan tommosia minihelmiä. Mä en siis sitten meneekö noista toi lanka läpi. Voi olla ettei mene. Mutta nyt. Oho. Taas ommellaan. Toi on Maria ihan totta. Siis kyllä mullakin käy niinku tosi usein noin. No askarellessa vähemmän. Siinä mä pystyn keskittymään. Mutta sitten jos mä vaikka teen jotain muuta, esimerkiksi syödessä en pysty, mun lähtee ajatus heti niinku laukkaamaan, jos mä kuuntelen äänikirjaa. Että tietyissä tilanteissa, mut joo, kyllä välillä joutuu niinku kilailemaan taaksepäin. Jos on tarpeeksi semmonen niinku mukaansa tempaava kirja, niin silloin harvemmin, mutta
Noin. Ja sitten taas ommellaan. Kyllä, musiikin kuuntelu on oikein hyvä vaihtoehto. Ompelukoneella voi tehdä vapaa kirjontaa. Aivan totta. Vapaa kirjonta. Se kuulostaa ihanalta. Mitäpäs perehtyä. Ei ole mulle siis tuttua. Mulla on itse asiassa tuossa ompelukoneessa on jotain tommosia tikkauksia, jotka on tommosia, siinä on kaikkia lehtiä ja muita, niinku tommosia kukkia ja kaikkia eri muotoja, lumihiutaleita. Pitäisi joskus kokeilla niitä, että miten hyvin ne niinku toimii myös. Hyvin vähän on loppujen käyttänyt tuota ompelukonetta, vaikka se on aika kauan jo ollut. Noin. Sitten vedetään toi parilla pistolla tuohon. Se on tää kyllä ihan totta, että niin kuin fyysisen kirjan lukemisessa, niin siinä on ihan omat aikansa. Et en mäkään kokonaan kyllä luovu fyysisistä kirjoista, vaikka en ehkä enää osta niitä niin paljon kuin aikaisemmin. Mutta että esimerkiksi kesällä on kiva istua rippukeinussa ja lukea oikeaa kirjaa. Se on ihan en tiedä miksi se on niin erilainen kokemus, mutta tykkään siitä, että äänikirjat on, koska se on esimerkiksi niinku lisännyt mun kirjojen lukemista kyllä tosi paljon, että en kerkeisi niin paljon kirjoja kahlaamaan läpi, jos pitäisi kaikki lukea fyysisinä kirjoina, kun se mahdollistaa myös semmoisen, että voi vaikka sitten tiskatessa vähän kuunnella ja pihatöitä tehdessä kuunnella. Saa maksimoitua tämän ajankäytön. No niin, nyt siellä on vähän helminauhaa. Se menee vähän joka suuntaan, mutta ei anneta se häiritä. Noin. Mä nyt edelleen arvon, haluanko mä tätä tänne, mutta ihan kokeilun nimissä niin laitetaan. Ja vähän tummaan reunoihin. Ettei vaan kävisi niin, että olisi liian siistin näköistä. Ja sitten ehkä haluan sinne jonkun kangaspala-asian taakse. Niin se ei ihan niin pomppaa tuolta. Ja tähän laitetaan, onkohan tukossa mun täkikluu antaa joskus kyllä semmonen murheenkryyni tän täkikluu, kun mä edelleen, se on mun lemppari-liima, mutta se niin jämähtää tonne purkkiin, että ei käsivoimat meinaa riittää. Ja tän nyt sitten, kun siellä on toi kartonki, niin tän nyt ihan liimaan tuohon pitsiin kiinni. Ajattelin, että jos se laittaisi vaikka tuohon, niin siinä on vähän sitä samaa sävyä. Noin. Paitsi se meni nyt eri päin kuin tuo. Ehkä on kivempi, että se on kuitenkin oikein päin. Vielä ehtii vaihtaa. Noin. Niin sitten ei ole ihan ylösalaisin kaikki. Sitten tuossa voisi olla toi ja oho. Lisää lankaa. Töissä saa kuunnella äänikirjaa. Joo, no toihan onkin hyvä, että pystyy tommosessa hyödyntämään. Sitä kyllä ehtii varmaan kuunteleenkin jo ihan hyviä äänikirjoja, jos työpäivän ajan niitä voi kuunnella. Noin. Sitten voitais vielä, onkohan mulla mitään sinistä lankaa, kun olisi voinut tehdä sitä niitä semmosia tikkauksia niin kuin käsi semmoisella vähän paksummalla langalla, mutta mulla ei kyllä taida olla nyt mitään. Mä huomaan, että mun kirjoitalangat on siis loppu, siis värikkäät, mulla on vaan näitä kaikkia nudeja ja peikejä ja muuta, niin mitähän olin sanomassa? Niin, mun tarvitsisi nyt kyllä hommata vähän lisää. Erivärisiä lankoja. Ja sitten kun kaikki on melkein pinkkiä,
Niin sitähän sitten riittää. Noin. Mitä kello on? Oh my god, 9 jo. Mulla on vähän semmonen tavoite, niin kun mä 9 aloittaisin. Kohta 9, mutta tästä nyt ei kyllä kauheasti enää puutukaan. Ehkä tossa on vielä vähän tyhjää. Noin. Ja vähän pitää hörppiä välillä vettä, ettei pääse kuivumaan liikaa. Ja tuokin heilahti tuolta, mutta ei anneta sen häiritä. Tuossa on ehkä vähän liian pitkä, tuolla on pitkä. Kukkia laitan ehdottomasti lisää, mutta mä mietin nyt pientä helmeä, että mihin kohtaan mä se haluan. Tonne. Ja tämähän on siis niinku taas loputon suo tää koristelu, niin kuin aina mulla tää viimeistely. Niin tähän kyllä sitten saa tätä aikaa siis kulumaan vaikka miten paljon. Että sit se on vaan niinku ihan itsestä kiinni, että miten paljon haluaa sinne kaikkia koristuksia laittaa. Osuuko reikää? Noniin. Otas vielä toi yksi purkki sitten. Tuossa on myös tommonen. Tuolla yhdessä purkissa vielä voisi olla semmosia pitsikukkia, vähän semmosia siniseen taittavia. Niin ne voisi olla ihan kiva lisä tänne. Katsotaas täällä. Muistan nähneen jotain sinistä. Täällä. Mitäs tämä on? Tääkin on aika ihana. Tääkin olisi sopinut tuohon, mutta mä en enää ehkä sitä. Mutta siis semmosia. Aivan, tämä oli violetti. Se on ehkä liian. Onko tuo sininen? No se on sininen. Noniin, otetaan se. Noniin, sitten kun nämä kaikki saa mahtuun tänne takaisin vielä. Ja hei, näitä ei ole tässä ollenkaan. Tilanne vaatii näitä kukkia nyt ihan selvästi. Noin. Enkuksi, kyllä, joo. Tykkään myös kuunnella englannin kielellä. Ja sitten se on vähän niin kuin välttämättömyyskin, kun tuntuu, että nuo tulee niin viiveellä, siis nuo suomenkieliset versiot noista kirjoista. Niin on ihan kiva, kun sitten niitä enkunkielisiä tulee vähän nopeammalla aikataululla noihin äänikirjapalveluihin. Vaikka mä haluaisin sen ehkä tohon nyt sen kukan. Mä yritän nyt päättää tuon kummassa se on parempi. Ehkä tossa kuitenkin sitten. Mitä muuta mä olen tähän laittamassa? Ton vielä. Se on ehkä liian kellertävää. Olisiko mä jotain sinistä nappia? Täällä. Tuo on aika hyvä sininen varmaankin. Joo. Siis katsokaa nyt tällaisia ihania aarteita. Täällä on noisia hyvin persoonallisia pikkunappeja, joita on vain yksi kappale, niin nehän siis odottaa täällä täydellistä projektia. Eihän niitä siis raski käyttää. Tämä pistäisin ehkä tänne alas. Nuo kukkaset. Tuo itse asiassa kyllä näyttää aika hyvältä tuolla. Mut sitten ehkä, jos toi tulisi tonne, noin, niin sitten tässä on vähän semmoista kohtaa vielä. Nämä itse asiassa taidan nyt liimata, koska nämä pysyy aika hyvin liimalla yleensäkin. Noin. Ja tuon ompelen. Stephen Kingin itsensä lukemia. Enpä se ole tiennytkään. Mä tykkään kans hänen siis kirjoistaan. Kyllä. Mutta en ole tiennyt hän itse Mä olen just miettinyt, että mä oon varmaan kaikki Kingit kyllä siis lukenut kirjana. En oo nyt äänikirjoina niitä kuunnellut lainkaan. Täytyypäs katsoa, olisiko noissa palveluissa, mitä itsellä on käytössä, niin niitä. Nyt se täydellinen nappi hukkui. Pieni hetki. No niin. Niin, että josko löytyisi ne kirjat. No, missä päin mä nyt sen haluan?
Mulla on siis myös aina sellainen kummallinen tapa laulaa, kun mä askartelen. Mä huomaan, että meinaa vähän en siis omista lauluääntä, en sitten siis niinku minkäänlaista. Niin ehkä nyt parempi, että mä en tässä livessä rupea laulaa. Noniin. Katsokaa, se on siinä. Okei, mutsu bueno. Vähän vielä lankaa tonne, ettei se lähde purkaantumaan. Noin. Jaa, ja sitten tuo kukka, joka vielä tuolla hyppii ihan omikseen. Mä pistän sen nyt tuohon. Hetkinen, kumpi puoli on paremman näköinen. Toi puoli. Noin. Sitten mä haluan siihen toisen paperikikan vielä. Koska niitä ei ole koskaan liikaa. Noin. Ja sen taas ompelen, koska se pysyy ompelemalla paremmin. Nyt vaan kun tuo oli nyt lanka. Tuo kuivuisi nyt tuo kukka tohon ensin, niin odotetaan sitä vähän aikaa. Juu, kyllä. Hei Päivi, siis todellakin. Sä oot selostanut ennenkin mun liveissä. Höyheniä voi todellakin käyttää. Katsokaa, miten ihania ne olisi täällä myös. Oikein kuulkaa bueno. Tästä saa just semmoista ihanaa bohon rönsyilevää. Ja noi vois olla itse asiassa aika hauskoja sinettileimasimella. Tehdä sinettejä. Onko mulla yhtään valmista sinettiä tässä? Jos näyttää. En tiedä onko. Katsotaan. Ei ole. Mitäs kaikkea muuta voisi käyttää? Kaikki just niinku ketjuja voisi laittaa tänne väleihin roikkumaan. Että kyllä, mahdollisuudet on rajattomat. Sitten kun innostutte tekemään ja no tietysti vaihdossa varmasti näkee mitä jengi on tehnyt, mutta saa laittaa somessakin. Ja muuten somesta puheen ollen, niin mä kans tämän liven niin jossain vaiheessa latailen mun YouTube-kanavalle nyt kun tää Facebook hävittää. Ja mä yritän sinne ladata kyllä noita aikaisempiakin livejä. Jotain mulla siellä varmaan onkin näistä paperimaailmassa pidetyistä liveistä. Eli Papirsaga on mun YouTube-kanava ja kaikki muutkin somet löytyy sillä nimelläni. Niin yritän sinne laittaa, että pääsette sitten katsomaan sinne. En ehkä jaksa editoida, että sitten kukin voi katsoa kaksinkertaisella nopeudella, jos sitten tuntuu, että ei jaksa tämmöistä nysfäämistä katsoa montaa tuntia. Joo, katsokaa, sitten tulee aika ihana, kun siinä on 2 kukkaa vierekkäin. Nämä on hirveän kivat siis nämä kukat. Nämä vaan niinku on se, mikä näistä tekee sitten vielä semmoisen aivan niinku extra jutun antaa näille. Noin. Oi Päivi, kiitos. Sä ootkin kyllä semmonen kantis ollut mun liveissä ja kursseilla. Mä en tiedä, onko se missään yhtäkään mun liveä täällä paperimaailmassa. Noniin, katsokaa. Sopisiko se olemaan niinku valmis? Tadaa! Niin, aika kiva, vaikka itse sanonkin. Ja sitten just katsokaas nyt sitten, tästä tulisi tähän julkikseen niin kuin aika perfect kansi. Tästähän saisi jopa etukannen. Ja sitten takakannen lähestulkoon myöskin. Että aika kiva. Very nice. Ja sittenhän nämä on hirveän ihania, jos näitä niin kuin just laittaa monta vierekkäin. Niin näistä saa vaikka niin kuin miten isoja. Miettikää, kun nämä sitten vaikka ompelisi niin kuin ottaisi vaikka tämmöisen kankaanpalan, jos oikein haluaa alkaa kikkailemaan. Ottaisi tämmöisen. Ja sitten ottaisi useamman näitä ja ompelisin ne tähän kiinni. Niin katsokaa. Tästähän voisi sitten tehdä vaikka kynäpenaalin tai seinätaulun. Että semmosia nyt tänään tehtiin. Katsotaan nyt vielä, mitä me ollaan saatu tänään aikaiseksi. Niin nyt mä kyllä lopettelen, koska mähän voisin siis tehdä näitä koko illan. Elikkä tuo tehtiin tänään. Noin päin. Sitten nämä oli ne mallikappaleet. Noin päin parempi.
Ja noin. Ja sitten tehtiin näitä. Siellä oli joku pikku pitsinpala, kukka oli irti. Niin sitten tehtiin näitä. Tää oli se mallinauha. Ja tää oli sitten se, mikä tehtiin nyt livessä. Yritän ottaa näistä kuvat. Nämä on vähän vaikeat kuvattavat jotenkin, mutta yritän näitä huomenna sitten kuvailla. Tänään en ehkä, kun mä lähtee sitten syömään iltapalaa ja ulkoiluttaa koiria. Niin, mutta semmosia hörselöitä niin saatiin aikaiseksi. Ihana, että tykkäätte. Ja näitä on ihana tehdä. Kokeilkaa, osallistukaa vaihtoon. Ja nyt kun mulla on näin paljon näitä, niin saatan jopa osallistua tähän vaihtoon, mutta kommentoikaa toki siellä, jos ette halua mun pareksi, jos ette halua niin kuin tietää, mitä saatte. Hyvä, Johannakin on vielä hereillä siellä. Mutta hei, kiitos kaikille, kun olitte livessä. Hyvä. Nähdään taas linjoilla. Moi moi!